Shalom uvraha, hyvät tämän kanavan kuulijat. Nyt en kerennyt pukua laittaa, kun jotkut sanoo, että pitää olla puku päällä ja kravatti kaulassa, jotta voi puhua yleisölle. Mutta ei se taida toi Ukrainan presidenttikään tällä hetkellä olla kravatti kaulassa ja puku päällä. Taitaa olla sotilaspuku päällä ja taitaa olla kivääri kädessä. Mutta nyt on vakava paikka. Olette varmaan nyt kuulleet. Nyt se Venäjä on uhkaa ydinsodalla. Siis nyt meillä on Biden nukkumassa tällä hetkellä siellä ja lepäämässä. Ja Venäjä ilmoittaa, että sen ydinjoukot on komennettu erityisvalmiuteen. Ydinasejoukot. Me ollaan nyt vakavan paikan edessä. Putin on tosissaan ja hän on peloissaan. Siis nämä pakotteet, joihin hän ei osannut varautua siihen, että tuo sankari Ukrainan kansa taistelee noin hyvin, puhumattakaan se presidentti, jota on tehty pelleksi. Tämä on niin täyttä pelleilyä, että media pyrkii tekemään ihmisistä, jotka on todellisuudessa sankareita, niin aivan täysiä pellejä. Niinhän Reaganista yritettiin tehdä. Reagan pelasti koko maailman kommunismilta. Tämä edellinen presidentti teki paljon hyvää, mutta kaikki paha hänestä vaan puhuttiin. Mutta nyt tämä Biden nukkuu. Ajatelkaa tätä tilannetta. Putin on nyt siis komentanut täyden valmiuden ydinsotaan. No, katsotaan nyt, kuinka paljon hän pluffaa. Luulisi, ettei hän niin hullu ole, että hän tuhoaa oman imperiumin kuin ennen kuin on saanut sitä tehtyäkään. Tämä on varmasti tämmöisen raivostuneen miehen toimintaa. Se vaikuttaa jo täysin mielipuolen toiminnalta, kun katsoo, että miten, minkälaisella ilmeellä hän puhui ja toimi, kun hän näitä puheita piti. Ei se enää kovin tasapainoista, vähän niin kuin Hitler loppuaikana. Mutta joka tapauksessa niin tilanne on vakava. Nyt siis ei sitä vältytä. Yhdysvaltain on vastattava, että se on valmis ydinsotaan. Ja samoin Ranskan ja Euroopan, jos ei kerran Yhdysvallat ja Biden pysty semmoista päättämään. Koska jos Putin uhkaa ydinaseella, niin pakkohan siihen on vastata samanlaisella uhkalla. Muutenhan hän voi ottaa koko Euroopan minkä tahansa itselleen. Tähän on päädytty, tämä oli ennustettavissa. Että katsotaan, mitä tuo meidän taivaan isä taas keksii jotakin, mitä mikään ei osata ennustaa. Ajatelkaa, miten kaukana kaikki nämä todelliset väärät profetiat on, että tässä saa jo kuka tahansa menilleen. Tämä on vakava kysymys, mutta nyt tämä valmiuden kohottaminen tälle, se on vakava uhka koko maailman rauhalle. Nyt voi Kiinakin ruveta jo vähän huolestumaan. Mutta Putin on nyt vaarallinen, arvaamaton. Se on vaikea johtajan, tuommoisen Putinin kaltaisen kulttijohtajan ja diktaattori, vaikea perääntyä. Siis kyllä yleensä kaikki diktaattorit ja kulttijohtajat on lopulta päätyneet tuhoamaan joko itsensä tai mahdollisimman monta mukanaan. Kohta näemme lähiaikoina, mitä tässä tulee tapahtumaan, mutta sankarikansa, sankaripresidentti siellä Ukrainassa ja alas media, joka on pilkannut häntä ja tehnyt hänestä pelleä koko ajan, että miten tämmöinen pelle on valittu presidentiksi. Ja hän on suuri sankari. Ei ehkä CNN:n aikaisempi suosikki tai demokraattisen puolueen äänestäjä. Hän on kunnon juutalainen, joka seisoo Venäjä vastaan. Ja Putin sanoo tätä juutalaista natsiksi. Ja on siinä Putinillakin mielikuvitusta. Mutta hän on nyt erehtynyt. Siellä ei ole takana natsi, vaan siellä on päättäväinen kansa, jota vielä juutalainen johtaa. Niin kyllä on Putinillakin mietittävää. Mutta nyt meillä kaikilla on mietittävää, koska nyt on hälytystila. Ydinaseen käyttövaara on olemassa. Se on todellinen. Se on todella vakava kysymys. Nyt viimeistään meidän pitää herätä tähän tilanteeseen. Peukkua isälle, peukkua pojalle, peukkua pyhälle hengelle, alas ydinase.
aseiden käyttö ja sotavoimien käyttö. Mutta nyt on pakko panna kovaa vastaan. Enää ei voi leikkiä Venäjän kanssa eikä Putinin kanssa. Mennään eteenpäin. Kohta kuullaan taas lisää. Hei.